No niin, nyt ollaan tultu tänne Vuosaareen kalastushommiin. 3 veljestä kutsui meikäläisen mukaan kalahommia. Meikäläinen tarttu tähän koukkuun lähin messiin. Ei muuta kuin marketista virvelit hommaamaan ja se on oikean kalamiehen näköinen, että siimat on heti solmussa ennen kuin on homma ehtinyt edes alkamaankaan. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja uistimekki tuli ostettua ihan mututuntumalla. Lähinnä sen näköisiä mitä itse söisi. Pitää ajatella kuin kala. Silleen täällä pärjää. Mut lähdetään kokeilemaan. No niin, 2 heittoa ja siima heti solmussa. Erittäin hyvä alku. Kyllä kalastus on hienoa puuhaa. Siimat solmussa numero 5.